Laulavat luuni, lauluaan, kaiku hänen rumpuun, kuin hengen palava tuuli. Olen kuu, olen aurinko, olen hallan huokaus. Laulavat luuni, lauluan, tanssi tulen veri. Just like the hieroglyphs of Egypt, woven Asian textiles have a language of their own, going back to the time before written language. The study of mythology and many other fields, from archaeology to ethnography and related fields, suggest that many, if not all, ancient civilizations were women-centered civilizations. Myths and folk narratives has been used throughout history to unite and mobilize different groups. Holy scriptures and national epics like the Finnish Kalevala have served to transmit myths and to embody culture ideas. They are central stories house of nation self-image. Finnish animal mothers, emus, matrons, female deities or haltias, and guardian spirits have been neglected or overshadowed by Kalevala. The male-centered viewpoint of folk poetry and mythology has silenced much of the gynocentric past. The female beings have neither been taught nor brought out as a part of our strong female heritage, which is particular worldview. We need to revalorize and make visible the poems, folk memory and narratives regarding totemistic foremothers and haltias. The handicrafts and textile art of our historic foremothers reflects and foreground their symbolic language, the narrating and life-sustaining powers and energies that are present and active in the circle of nature and life. These narrative textiles can be found particularly among Finnic Ugric people in Finnish and Russia Karelia and in Russia. Intimate kin relations, the balance between different forces and energies, and the promotion of the life force are inherited in the textiles and other artifacts. The archaic narratives and worldview reflect a deep understanding of natural phenomenon and the ecological, sustainable way of life that's characterized most ancient communities. Mary B. Kelly's life work has been to demonstrate the ornamental motifs of women's handcrafts worldwide reach far into prehistory.
These archaic ornaments and symbols of the life force has been retained even in the Scandinavian North. They are found, for example, in the long memorial and ritual clothes of Orthodox Karelians. They are called kashpaika. Tässä on tällainen nuhjatunta estuupistokirjoilta kashpaika, että se on samanlainen kummaltakin kuolelta. Ja nämä on perinteisiä nämä kuvio, että niissä on nuo kukkilinnut. Ja sitten tämä elämänpuu. Tämä tarkoittaa elämänpuuta tässä näin. Siitä on hyvin monenlaisia versioita olemassa näissä kairalaisissa kashpaikoissa. In Finland, it is eco-psychologist Irma Heiskanen and women's and culture studies scholar Karina Kailu that have long investigated traditional ecological knowledge. This includes the worldview of Finnish and Finno-Ugric people and the mythic beings from female guardian spirits to totemistic animal mothers. Irma Heiskanen has introduced the eco-psychological interpretation of ornamental symbolism as her unique contribution. Kailo, for her part, has raised awareness about the meaning and importance of gift economy as a radical transformation of attitudes and values and as an ethical way of life worth emulating and adopting. Still, their research also overlaps in many ways. Heiskanen and Kailo have decided to visualize signs as their method and means of paying respect to the ornamental language of our foremothers. It is also a mean of telling people about the ecological wisdom or best practice of the past. We've introduced new practices into gender studies by combining arts, crafts, science and woman's psychology. Karina Kailu and Irma Heiskanen have not only researched women's traditional culture, but have also themselves created textiles art out of recycled materials. The outfits representing guardian spirits were sewn by Aya Karanen based on Kailu's research. Kailu and Karanen co-designed them out of new and recycled materials. These narrative textiles reflect the archaic life-center symbolic language which they found in the past. The key ornaments of female culture recur in women's handicrafts. The core ornament that recur across time and space are the tree of life as the umbilical cord between generations, genders, species, the goddess of the tree of life and her daughter. Other symbols are the sun, totemistic animal mothers, and the holy cosmos of birds, power animals, and the sacred star constellations. Different kinds of swirling patterns recur in the textile arts. They include the swastika, which reflects the annual turning cycle of the Great Bear. Yksi esimerkki siitä, miten me ollaan globalisoituneessa maailmassa menetetty paljon omaa kulttuurista tietoa, on, että meille on tuotettu tämmöinen ilmiö kuin Halloween. Eli sen sijaan, että suomalaisetkin tuntisivat oman kekrinsä vainajien muistojuhlan, niin pukeudutaan ilkeiksi noideksi ja muovisiin vaatteisiin ja osallistutaan markkinatalouden ehdolla tapahtuvaan eräänlaiseen vainajien palvomisrituaaliin, mutta josta on henki kadonnut, koska kekri alun perin oli tilaisuus muistaa esivanhempia ja kokoontua yhteen ihan toisenlaisissa merkeissä kuin tänään, mutta harva tietää edes, mitä kekri tarkoittaa. Kekri refers to the ancient Thanksgiving feast of Finnish agriculture society. The joyous festival brought communities together not only to honor the memorial of the bygones, but to celebrate the harvest.
Since the early 1800s, it has been established as taking place between October and November. On the second day of Kekri, parties would roam around the village, joined by people masquerading as Kekri Rams or Kekritas, and asked to be treated to a meal. The spirit of abundance, with her swollen breast exuding the life force of reproduction and natural regeneration, took part in the procession. This culture of feasting together is an element of the Finnish gift economy, the worldwide based on intimate kin relations, communal joy-making and bonds of caring. The Kekriram, with its antlers representing fertility, asked to be allowed to join the Kekri party in order to bring luck. He may be the male counterpart of the Greek Artemis, the bear goddess. Köyriä vai uunia? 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 Kiitos. Nyt en särje uunianne. It is important to grasp the worldview and ritual nature linked to Kekri in terms of more responsible attitude toward nature. A feast strengthening the communal spirit, Kekri contains a way of looking at life and death from which the Westerns has been estranged. Life and death intertwine as natural phenomenons within the life circles of nature and humans. What characterized the gift-based way of life with its kin relations and the ethos of care was and still is the interconnectedness. Interdependency, sense of coexistence and continuity between past, present and future. Animals and people dined together at traditional feasts. The spirit of the deceased and the new sprouts of life met at the interface of emerging fertility and the fading life of winter. The core of the gift economy consists in sharing and generosity attitude towards the commons. The resource seems to belong to all. The commercial products linked with Halloween, plastic junk and rustable witch outfits mocking elderly women, often end up at the sea. They cause the death of fish and birds. Thus, at worst, they contribute to deprive future generations of their livelihood or limit the amount of fish they will need to survive. Female guardian spirits have been interpreted differently by ethnographs, folklorists and other scientists. Null as the internalized soul, companions of people, null as energies or spirits populating nature. Kylo and Heiskan find it fruitful to interpretate them also as the different facets of women's life cycles and the cycles and processes of the agriculture year. The totemistic animal mother presides over life forces and cycles, together with the guardian spirit that provides daily protection. They can be seen as different faces of the changing woman. They capture and epitomize the life forces that are present in all things. Elias Lönnrotin Kalevala on vain yksi pieni osa meidän rikasta kulttuuriperimäämme. Ja naisilla ja myös miehillä on oikeus tuntea se koko laaja skaala, hahmoja, haltioita, jumalattaria, erilaisia olentoja, joita meillä on näissä kansantaruissa, suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoissa. Suomen kansan vanhojen runojen louhi on muuttuva nainen, moninainen nainen, vanha esiäiti, joka saattaa painajallaan uudesti syntymän kohtuun maan uumeniin.
Minä olen musta joutsenen sulilla, hyväilty, sivelty, pidelty, palvottu ja peljetty, peljetty ja hyväilty, hyväilty ja syljetty, syljetty ja rukoiltu, rukoiltu ja kirottu, kirottu ja palvottu, palvottu ja peljetty. Kalevalassa louhi on tämmöinen pahamaineinen kuin noita. Mutta sitten Suomen kansan vanhoista runoista muodostuu louhesta erilainen kuva. Louhi esiintyy muun muassa kokkona, tulilintuna, joka munii kolme munaa, josta maailma syntyy. Ja Suomen kansan vanhojen runojen perusteella voi miettiä yhtäläisyyttä mordvalaisten ja udmurttien ukkosen äitiin, ukkosen emoon. Ja on täysin mahdollista, että Suomessakin on ollut aikaisemmin tämmöinen louhi on ollut se tulinen luojatar, salamoita kynsistään iskevä luojatar, joka on luonut kaaoksesta aina uutta maailmaa. Ja näitä vanhoja tulkintoja pitää nyt sitten tarkistaa. Kalevalasta tuttu Pohjolan kivimäki on elävää perinnettä, koska minäkin olen täällä Pyhäjärvellä Salon saaressa aina pienenä tyttönä koputtanut tähän porttiin, tähän kosmiseen porttiin, koska oma isoisäni, joka esiintyi meille Fjällkungenina, vuoren kuninkaana, asui täällä sisällä ja vuoren emännän kanssa ja hän usein hyppelehti tuolla kallion päällä. Hänellä oli käpykruunu ja naavaparta ja kruunu päässä ja sitten hän opetti meille ekologisia käytäntöjä. Ihan toimi roolihahmona niissä ja sitten heitti meille lahjoja, eli hän opetti ja käytännössä toteutti lahjataloutta, joka on merkittävä osa tätä meidän projektia. Kostu korpi, miellyn metsä. Minä olen kultainen nainen. Vanha kansa vietti talvipäivän seisausta viemällä metsän suojeluspuulle kuuselle ruokaa ja polttaen sen juurella nuotiota. Näin juhlittiin valon voittoa pimeydestä. Tässä on tarina kultaisesta naisesta. Ja nämä on niitä mesipalloja, jotka on kultaisen naisen puvussa. Tämä kuvaa puun runkoa ja tämä niitä oksistoa. Kultaiselle naiselle kuuluu myös päähine, joka suojaa sitä päätä ja on elämänpuun tärkein paikka, tämä pää ja aivan. Ja sitten tässä on tämmöinen herkkä, hento, huntu, harso. Ja tämä kuva, tämä on nyt rikki, mutta tämä rikkinäisyys kuvaa meidän maan ilmakehää, että se on rikki. Et me viemme tätä luonnon suojelemisen viestiä myös tässä rikkinäisellä hullulla. Näin, tämä repsottaa varmaan se meidän ilmakehäkin siellä. Luultavasti näin me visioimme ja näin me sen. Tämä on, päähine on syntynyt, tämä on laukku. Väärinpäin käännetty laukku. Et kuka sitä ei tiedä. Tämä on ollut kaunis hylätty laukku ja tästä tuli kultaisen naisen päähine. Ja pussukassa on myös kultaisen naisen, mitäs täällä olikaan, tässä on myös aurinkokehrä, hunajapallot. Se vie tässä sitä kultaisen naisen viestiä täällä käsilaukussa. Oikeastaan tällä hetkellä me sahataan sitä puunoksa, jolla me itse istumme. Ja sen tähden on niin tärkeää nostaa Suomen kansan ja Suomen sukuisten kansojen kulttuurisesta perimästä esiin niitä tarinoita, runoja, joista selvästi näkyy kunnioitus luonnon tasapainoa kohtaan. Ja kertomalla niitä nuorille lapsille koulussa pelkän vakavanhan Väinämöisen ja näiden sankaritarinoiden sijaan, niin me laajennetaan ymmärrystä ekologisesta tasapainosta. Korsiseinän, sammalseinän, sammalkaton. Antoi luonto lapsillensa. Sinullekin, sielullesi. Lemmenpesän lämpimäksesi.
mesimarjan, metsämarjan, kultamarjan kulleroisen. Annan minä Annikki sinulle. Metsän keiju. Kukkaiskeiju, kaiken luonnon ja hyvän antaja. Melatar on mielivaimo. Ota mieluisa melasi, jollapa piät pereä. Moiti virrat viilettelet. Kateihen koan eetse, noijan ikkunan alatse. Siniviitta viian eukko, kaunis kankahan eläjä. Silpa se sininen lanka, poikki Pohjolan joesta. Tinatuppi vyö hopea, porta hiksi musta lanka, jota myöten juonet juoksis, josta pääsis suuret pienet, josta keskin kertaisetkin, miehen etsijän etehen, aina käyjän kainalohon. Kaikki nämä moninaiset tärkeät hahmot, jotka on jäänyt miessankareiden varjoon Kalevalassa ja joita ei yleensäkään tunneta. Eli esimerkiksi Sinipiasta on tehty siivousvälinetuote. Kylynakka muun muassa lukee omia runojaan. Hän on karjalainen runonlausuja ja hänet olemme pukeneet Kylynakaksi, joka on myöskin jäänyt erilaisten saunan ukkojen ja löylynhaltijoiden, miespuolisten löylynhaltijoiden varjoon. Mielehine armahus musto. Turvapaikkua parembastu. Nikkus ei löyvy maailmastu. Pienenny ku piäsin lämpimää. Armahaisen oman muaman yskää. Among other things, Heiskanen wants to transmit and depict through her matron aprons the worldview in which cosmic kindship relations and a care-based gift economy are central. Central motives are the tree of life associated with the placenta, birds as soul carriers, an animal mother like bear, deer, moose, pike and frog. Core symbols include the constellation connected with the animal mother in the yearly cycle and other powerful figures. Miss on karvu synnytelty, mesikämmen käännytelty, luona kuun tykönä päivän, otavaisen olkapäillä. Sieltä alas laskettiin, sieltä alas laskettiin, kultaisessa kätkyessä hopeisillaavit ja silla. In archaic Finnish culture, especially at the time of the gathering and hunting period, the Finns would return thanks and give back for the nourishment, energy and other gifts provided by nature and the cosmic forces. The thanksgiving took place during life cycle and hunting rituals. Animals caught as game to sustain the people were ritually taken back to their guardian mothers by hanging their skulls on the trees, as was the case for the bear, one of the most important ancient game animals. As animal mother, bear has been very central across the north. Fish remains were returned to water and sometimes blood and fat were rubbed against trees or sacrificial stones as a means of creating new raw materials for rebirth. We believe that the time is ripe for a recovery
of the archaic gift and hunting culture in terms of its ecosocial worldview. Traditional ecological knowledge contains and refers to a deep understanding of the relations between humans and nature, as well as instructions regarding the laws of living and respecting others, caring and responsibility. The ornaments which symbolize life renewal, totemistic animal mothers and fertility reflect the way in which Finno-Ugric women participate in and feel connected to the great creative spirit. By sewing figures felt to be sacred and by the creating beauty of natural beauty, women participated in the creative act and ensured the continuity of kin groups and life itself. Ornaments and embroideries were also seen to foster luck and to protect the creator. The person wearing the apron was also protected against the evil forces and the evil eye. The eldest creative spirit mothers, creator women, have been associated across the world, also in Finland, with knitting and spinning. Etymological, the terms spinning and spinning relate to one each other and represents the biological and the cultural creativity of women and animal mothers. A deeper understanding of ornaments has important role. It allows modern women to discover and to draw on erotic and sensuous threads that are tied to the arts and crafts, to life-renewing forces of cosmic balance. The ornamental contents of women's ancient clothes lead us through handicrafts to the knowledge source of women-oriented shamanism. Nostan lemmen liehumahan, kunnian kukoistamahan, yli kuuen kirkkokunnan, yli kahdeksan kappelin. Nousen nyt kiihko kiiman suosta, häkärä häjyn nenästä. Tyh, suostu! Lauri suoloihini ja rakastu rakeihini. This matron apron depicts the symbolic language surrounding the swan, Finland's national bird. The apron describes the cyclical departure and return of the swan, harbinger of winter, death and spring, rebirth, the return of the life force. The color red represents the life force with animals and birds mysteriously carrying their young across the death and hibernation cycle, winter towards rebirth in the spring. Ancient Danes, for example, have placed a swan wing under deceased children as a way to send them to the sky world. The swan is also a constellation. The growth at the top of the woman's head represents budding new growth. This matron apron also represents the continuity between mother and daughter across generations. Tässä on Pakanavuoren Uumen. Kalliopiirrokset Uumenen ympärillä on osin turmeltu sinisellä maalilla. Ja tässä on jo hyvin vanhoja häipyneitä kuvioita, mutta tässä on ollut kalliopiirroksia myös. Tällainen kallion Uumen on syntymän paikka, eli täältä on ajateltu elämän virtaavan. Ylipäätään meillä on emoja kaikkialla. Tuuli on emo, kallio on emo, vesi on emo. Nytkin minä tunnen tuuliemon hyväilevät käsivarret tai sormet ympärilläni. Eli muinainen pyhä on läsnä oleva, aistittava. Ja se on myös tuonpuoleinen tähdissä elävä ja sieltä sielut takaisin maahan tuova. Mutta se on hyvin vahvasti tämänpuoleinen, ravintoa ja suojaa antava. Tuuletar on myös
tärkeä hahmo vanhassa kansanperinteessä. Erityisesti tuulen äänet. Koko luonto puhuu tuulen kautta jatkuvasti. Puut puhuvat. Ja silloin kun ollaan esimerkiksi retkellä ja pitkään on kävellyt, niin silloin nykypäivän ihminenkin saattaa tavoittaa sen tuulen puheen. Elikkä Eppu Normaalissa lauletaan, että nyt reppu jupiset, riimisi rupiset. Samalla tavalla tuuli puhuu, kun kävelee pitkän matkan, niin aistit alkavat eri tavoin kokea puiden kieltä, luonnon kieltä. As a term, the gift economy, one of caring and sharing, which Kailo and Heiskanen adopted as the broader meaning of gift economy, is historical justified. It captures the ecological and socially sustainable lifestyle of indigenous and nature people. Eli on menetetty se yhteisvastuun kiintymyssuhteiden takaisin antamisen huolenpidon maailma, joka ennen oli arkipäivää. Ilman, että nyt kuitenkaan tarvitsee romantisoida ja ihannoida menneisyyttä. Että tietenkin ollaan edistytty paljon ja menneisyydessä on paljon sellaisia asioita, mitä ei haluttaisi ottaa käytäntöön. Mutta meillä on myös hirveän paljon opittavaa menneisyydestä ja sen vanhasta kosmologiasta, vanhasta maailmankuvasta. Kiintymyssuhteiden ja lahjatalouden maailmankuvassa vallitsi takaisin antamisen henki, jossa vastavuoroisuudella oli suuri merkitys. Lahjoja annettiin niin kuin kehässä, että A antaa B:lle ja B antaa C:lle ja niin edelleen. Kaikista pidettiin huolta, myös niistä, jotka eivät pystyneet antamaan takaisin. Ja ihmisen ja luonnon välinen suhde perustui siihen, että kalanruodot palautettiin luontoon. Sen mun oma isoisäni opetti. Ja karhun kallo palautettiin hongattarelle, jotta karhu voi syntyä uudestaan. The gift economy, in its links with traditional ecological knowledge, is above all a way of understanding one's responsibility, one's participation and belongingness with nature. This philosophy refers to intimate, situated and dialogical way of relating to nature, places, landscapes, land, plants, animals and water. It refers to a process of inner self-enrichment which takes place as part of reciprocity. The felt sense of bonding results specifically as part of ethos of care, thought, interspecies, interdependence. Lack of caring for its parts creates many types of problems and dysfunctions. An arid and dreary mindscape, perhaps a sense of melancholy and apathy, which is reflected in all of one's actions and relations with people as well as nature. The lack of appreciation for the trades and the realms of life labeled as feminine has resulted in naturalizing a culture of violence on many levels. It has also brought about greed. The life-sustaining and life-protecting realms and values more typical of female culture have been buried under the competitive and production-oriented rationality. We lack good models of an eco-socially sustainable way of life. The axis of the tree of life has been shifted and displaced from its roots. Women themselves also suppressed what we might call a primal life force, and this contributes to the world state of imbalance. Women are assimilated to masculated norm of what is human and ultimately valuable. The competitive male norm needs to be replaced by that of a giving and cooperative human. Kailo and Heiskanen wish to help change and heal the dominant dysfunctional attitude towards nature.
They want to help bring about a more ecological human identity. Laulavat luuni lauluaan, synty suojelus. Koin maailman puun syli, olen Jumala, olen Jumalata. Olen pyhä liitto. Laulavat luuni lauluaan. Laulavat luuni lauluaan. Laulavat luuni.